Tervetuloa tänään Viiri Vapaaseura kunnan Jumalan palvelukseen. Olemme tänään pitkäperjantain Jumalan palveluksessa ja meillä tänään vieraana Dimitri Paltsari ja Miska Nyman ja heidän laulujaan. Ja puheen pitää Joni Plomerus. Me saadaan olla Jumalan kasvun edessä. On valtavaa, kun saamme olla elävän Jumalan edessä. Rukoillaan tässä vielä ihan lyhyesti alkuun. Kiitos Jeesus, että me saamme tänään olla yhdessä kollegia. Ennen kaikkea kiitos siitä, että sinä kosketat meitä ja sinä puhut meille. Ja puhut meille todistuksen kautta ja laulujen kautta. Ja kosketa meitä oikein syvältä tänä päivänä. Amen. Minä olen Miska Nyman ja toivotan tervetulleeksi myös kaikki katsojat tänne Viihdin Vapaaseurakunnan kokoukseen. Ja seuraava laulu, mistä saan, on sellainen, että joskus mä ajattelen näin, että joskus on niin kuin uteliaisuus on tärkeää ja on hyvä kysyä joskus kysymyksiä ennemminkin, kun ollaan aina antamassa niin kuin vastauksia. Että mun mielestä on tervettä kysyä kysymyksiä ja sitten niin ehkä saakin vastauksia, että miten asiat on. Tämä on Dimitrin ja mun tekemä laulu ja toivottavasti ihmiset tuutte siunatuksi tästä, vaikka Timi ei olekaan mun kanssa tänään tässä sitä laulamassa.
kaikki kauniit päivät valheisiini katoaa. Silloin sisälläni tiedän, tarvitsen Jumalaa. Rauha sydämessä, kun tänään auttaa hän. Voin elämältä saada paljon enemmän. Mistä saan? Siitä asti olen saanut palvella erilaisia seurakunnan tehtävissä. Olen ollut mukana Itä-Euroopan romanilähetystyön kohteissa Unkarissa ja Latviassa. Ennen koronaa sain palvella Venäjän romanityössä, mutta koronarajoitteet estivät sen tällä hetkellä. Eräänä aamuna olin Raamattua ja rukoilin, että saisin kokea jotain uutta. Siinä samalla Jumala laski mieleeni sanoja, joita kirjoitin ylös. Ajatellen, että nämähän ovat laulun sanoja. Niin niistä sanoista, joita Jumala minulle antoi, tuli yksi lisäkappale minun tulevalle pitkäsoittoäänitteelle. En olisi voinut kuvitellakaan, että minusta olisi laulun tekijäksi, mutta mehän tiedämme, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Nyt tähän loppuun laulan teille tämän laulun, jonka Herra minulle antoi. Tämän laulun myötä tahdon toivottaa suurta Jumalan siunasta teille kaikille. Ja kiitän Viikin vapaaseurakuntaa, että sain olla mukana. Kiitos Jeesus, että pelastit minut maailman synneistä. Nyt saan riemu mielin sua palvella. Tahdon kiittää sua kaikesta. Tahdon olla käytössäsi Herrani, jotta sieluja pelastuisi. Sua tahdon kiittää, Jeesukseni. Sua tahdon kiittää, huolenpidostasi. Oi Jeesus, sua tahdon
ystäväni, sulle tahdon mä kertoa Jeesuksesta, joka kärsi ristillä, että saisit syntisi anteeksi ja sen myötä pelastuksen. Älä siis elä maailman valheissa, tartu kiinni pelastukseen. Ota siis vastaan Jeesus, niin saat tuntia sulta rakkautta. Siunaa Herra minuakin ja täytä Herra koko olemukseni ja ajatukseni pyhällä hengellä. Herra, jotta voin tämän pitkäperjantain sanoman tuoda. Herra, niin että se saisi tehdä jokaisessa kuulijassa jonkinlaista muutosta. Että meihin kaikkiin syttyisi kaipuu lähemmäksi Jumalaa. Ja Herra, avaa meidän ymmärryksemme ymmärtämään, mitä olet tehnyt Golgatalla meidän edestämme. Aamen. Ristiin naulittu Jeesus. Mitä se merkitsee meille? Onko se vain ikään kuin tapahtunutta historiaa, se kun Jeesus Getsemanessa rukoilee tuskissaan niin, että hiki valuu veripisaroina hänen otsalleen. Jeesus rukoilee siellä, Isä, jos tahdot, niin ota minulta pois tämä malja. Älköön kuitenkaan tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun tahtosi. Tai kun Juudas, yksi hänen opetuslapsistaan, kavaltaa hänet. Niin kuin Raamattu sanoo Jeesuksen omin sanoin, sun antamisellako sinä kavallat ihmisen pojan? Mitä meille merkitsee ristiinnaulittu Jeesus? Onko se meille vain satua, kun sotilaat ottavat Jeesuksen kiinni Getsemanessa ja vievät pois Antoniuksen linnaan, pilkkaavat, ruoskivat ja runtelevat hänet niin pahoin, että hänestä sanotaan, ettei hän ollut enää ihmislapsen kaltainen. Jesaja 52:14.
niin kuin monet kauhistuivat häntä, sillä niin runneltu, ei enää ihmisen kaltainen, oli hänen muotonsa. Hänen hahmonsa ei ollut ihmislasten hahmo. Niin runneltu oli minun rakas mestarini. Onko se meille, rakkaat ihmiset, vain sepitettyä pääsiäistarinaa, kun tämä runnellun miehen selkään nostetaan karkea, painava ristinpuu. Ja hänet laitetaan kantamaan omaa ristiänsä pitkän Via Dolorosan kärsimysten tien aina Golgatalle, pääkallokukkulalle asti. Siellä Jeesus tietää, että hänet ristiin naulitaan. Mitä meille merkitsee, kun vahvat naulat lävistävät hänen kätensä ja jalkansa, ja hänet nostetaan ristin puulle roikkumaan? Siinäkin häntä vielä pilkataan ja ylen katsotaan. Häntä pidetään ikään kuin halpaa rikollista, kuin pahan tekijää, joka on suuren rikoksen tehnyt. Jeesus ristiin naulittuna. Mitä se, rakkaat ihmiset, meille tänään pitkä perjantaina merkitsee? Että kaiken tämän tuskan, pelon, pilkan ja ahdistuksen hän kävi läpi juuri sinun ja minun tähteni, meidän vuoksemme. Kuinka hän ristiin naulittuna kaiken tuon keskellä katsoo ylös kohti taivasta ja ihmisiä, jotka pilkkaavat ja nauraavat. Tässä kaikessa Jeesus sanoo: Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Siinäkin, kaiken tuskan keskellä, hänen rakkautensa on armollinen juuri sinua ja minua kohtaan. Mitä se merkitsee meille, kun hän kokee sen hylkäämisen, mikä kuuluisi meille? Markus 15 ja 34 sanoo, kuinka Jeesus huokaa: Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Tämä hylkäys olisi kuulunut meille, mutta hän otti sen omalle päälleen armostaan ja rakkaudestaan meitä kohtaan. Kuinka tämä viaton kantoi ristillä meidän syntimme, kipumme ja kaiken sen, mikä olisi kuulunut meille, juuri sinulle ja minulle. Kuinka hän antoi henkensä sinun ja minun puolesta, jotta me voisimme saada syntimme anteeksi. Hänen viimeiset sanansa Golgatalla, siinä ristin puulla, jota myöten hänen verensä on vuotanut. Hän sanoo: Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Hän antoi sen meidän puolestamme, jotta me saisimme pelastuksen osaksemme juuri tänään pitkä perjantaina. Armo on tullut sinun ja minun osaksi. Jesaja 53 ja 5. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahojen tekoimme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavansa kautta me olemme parannut. Hän on rikottu, revitty ja raastettu meidän tähden, että me pelastuisimme. Tätä kaikkea siis merkitsee meille ristiinnaulittu Jeesus. Mitä se merkitsee sinulle, rakas ystäväni, tänä päivänä? Että tämä mies, joka oli viaton ja nuhteeton, otti osakseen
kärsiä sen kärsimyksen, joka kuuluisi meille. Tähän loppuun tahdon lukea teille muutamia jakeita Jesajan 53. Saakoon nämä jakeet muuttaa meidän sydämemme ja ajatustemme Herra kulkua niin, että me saisimme ymmärtää sen Golgatan työn merkityksen ja tärkeyden, Herra Isä, minkä sinä olet pojassani tehnyt. Jesaja luku 53. Kuka uskoo meidän saarnamme? Kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon olisimme mielistyneet. Hän oli ylen katsottu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän säilytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällensä, että meidän rauha olisi, ja hänen haavansa kautta me olemme paratut. Me vaalsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, eikä suuntaansa avannut. Niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka äänetti keritsijänsä edessä. Niin ei hän suutansa avannut. Ahdistettuna ja tuomitettuna hänet otettiin pois. Mutta kuka hänen polvikunnastaan sitä ajatteli? Sillä hänet temmattiin pois elävien maasta, minun kansani rikkomusten tähden. Kohtasi rangaistus häntä. Hänelle annettiin hauta jumalattoman joukossa, mutta rikkaan tykö hän tuli kuoltuansa, sillä ei hän ollut vääryyttä tehnyt, eikä petosta ollut hänen suussansa. Ei hän ollut vääryyttä tehnyt, eikä petosta ollut hänen suussansa. Mitä meille merkitsee Jeesus ristiin? Kiitos Jeesus, että sä annat tämän pääsiäisen pitkäperjantain sanoman. Kohdata Herra meidän sisäistä maailmaa. Anna Herra sen muuttaa meitä sen kaltaiseksi Isä kuin sinä haluat. Anna sen Herra tehdä meissä parannuksen tekoja. Auta ymmärtämään se rakkauden määrä, jonka sinä olet osoittanut meitä kaikkea. Mitä meille merkitsee Jeesus ristiinnaulittuna? Aamen. Nyt edessäni kuvastuu yö sortamisen tuskan ja viattomat kädet, jotka lävistetään nauloin. Huuda ei tuo mies, puolustaudu ei. Sai jotain on, joka sydämeni saa vapisemaan. Ristillä huutaa Jeesus tuskissa, Isä käsisi, jätän henkeni ja päänsä kallistaa.
katsovat pilkaten. Golgatan verivelan tarkoitusta kuka ymmärtää? On risti Golgatan tuo paikka rakkauden. Siellä syntimme hän sovitti ja päänsä kallisti kuolemaan. Niin paljon, että antaa henkensä vuoksi ihmisten. Eikä kukaan näe, mitä jouduit kestämään. Sai sovistaa pelastuksen ja vapauden. Ristillä huutaa Jeesus tuskissa, isä käsisi jätän henkeni ja päänsä kallista. Sivulliset katsovat pilkaten. Golgatan verivelan tarkoitusta kuka ymmärtää? On risti Golgatan tuo paikka rakkauden. Siellä syntimme hän sovitti ja päätti.